Mä näen, että Huld on ollut kyllä niin kuin tärkeä osa Spinnovan kasvutarinaa. Spinnova Oy tekee tekstiilikuitua täysin uudenlaisella teknologialla, pohjautuen selluloosamateriaaliin tai jätevirtoihin, kierrätettyihin materiaaleihin. Me on ostettu Huldilta tosi monenlaisia palveluita ja eniten liittyen IT-puolelle, mutta myös 3D-suunnitteluun, 3D-tuotteiden tulostamiseen. Suurin osa työstä on tähän mennessä liittynyt niin kuin IT-arkkitehtuureihin, tämän päivän teollisuus 4.0 ajatuksen mukaiseen prosessikehitykseen ja tietojärjestelmien ja ratkaisuiden kehitykseen. Se tapa, millä Huld tuo nämä asiantuntijansa esille, miten se yhteistyön tekeminen on niin kuin järjestetty Huldin puolelta, niin se on toiminut todella hyvin. Ja totta kai se on myös kiinni niistä yksittäisistä ihmisistä. Jos ei olisi Huldia, niin täällä pöydillä olisi vieläkin paljon enemmän paperipinkkoja. Työntekijät joutuisivat kirjailemaan koneilla, yhdistelemään tietoja paljon enemmän manuaalisesti. Nyt sitä on automatisoitu, ei tarvitse tehdä käsin. Eli tärkeää on se, että me pystytään tarjoamaan oikeaa tietoa oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan. Todella tyytyväinen olen ollut tähän yhteistyöhön. Kaikki mitä on sovittu, niin pitää, ja kaikesta on voitu keskustella tosi avoimesti ja yhdessä sitten niin kuin löytää se yhteisymmärrys ja parhaat ratkaisut.